On. Taida olla tasa. Rahan hukkausta. Rasvan pot. Vihreä tee, ja kyllä mä väittäisin, ei ole rahan hukkausta, jos on oikeasti diettiprojekti käynnissä ja matsa niitä kestää, niin kyllähän niitä jos ottaa aamulenkin, niin kyllä se hiki virtaa vähän paremmin. Et ei ne rahan hukkausta, mutta ei niitä tarvitse niinku käyttää niinku ympäri vuoden. Jos on rahaa, niin mikä ettei. No, mutta eihän ne mitään hirveä kalliita ole, jos sä vaikka tiedät perät joku 2 kuukauden dietin, niin otat vaikka joka aamu lenkille sellaisen rasvan polttaa, niin en mä nyt sanoisi, että se nyt niin hirveän kallista on. En oo kuullut tommosesta, kun orilistat. Tää voi hemmetty. Joo, ihan riisiä. Ja saman tien hävisi herkun himo. Se on jännä juttu. Siinä on kans yksi semmonen tosi tärkeä pointti, että nälkäisenä ei kannata mennä kauppaan tai McDonald'sin ohi kävellä tai muuta, koska silloin se himo saada nopeasti sitä ruokaa, niin se voittaa sen järjen. Mutta jos jääkaapissa on aina valmiina ruokaa, niin silloin sä niinku pidät kiinni siitä dietistä, syöt sen ja kappas vaan, enää ei tee yhtään mieli mitään pullaa tai suklaata.